Mikä on Jokeriliike? Jokerit-liike on vaihtoehtoinen vasemmistolainen puolue, joka asettaa itsensä tyypillisen vasemmistolaisuuden yläpuolelle, nostaen politiikan keskiöön Suomen syrjityimmän kohderyhmän ja sen oikeudet. Puolue pyrkii toiminnallaan sen, että Suomen pillullinen talous tasapainottuisi ja sitä riittäisi myös kansangeenisesti vähemmän epäoikeutetuille. Mikä on puolueenne ratkaisu pilluttomuus- ja työttömyyskriisiin? Puolue puolustaa Suomen tärkeitä vapaaherroja verottamalla etuoikeutetuinta kohderyhmää tsädiä ja jamalia jokaisesta niiden rekisteröidystä panosta, jolla rahoitetaan työttömyys- ja toimeentulotuen korotus. Mikä on puolueelle tärkeintä? Meille tärkeintä on sen, että kansalaisillamme on oikeus käydä kaupassa riippumattomana omasta unirytmillisestä tilanteesta kauppojen ympärivuorokautisilla aukioloajoilla. Jokeriliike pilluttomien ja työttömien puolesta liity nyt. No todellakin liityn, liity sinäkin. Mikä on Jokeriliike? Jokerit-liike on vaihtoehtoinen vasemmistolainen puolue, joka asettaa itsensä tyypillisen vasemmistolaisuuden yläpuolelle, nostaen politiikan keskiöön Suomen syrjityimmän kohderyhmän ja sen oikeudet. Puolue pyrkii toiminnallaan sen, että Suomen pillullinen talous tasapainottuisi ja sitä riittäisi myös kansangeenisesti vähemmän epäoikeutetuille. Mikä on puolueenne ratkaisu pilluttomuus- ja työttömyyskriisiin? Puolue puolustaa Suomen tärkeitä vapaaherroja verottamalla etuoikeutetuinta kohderyhmää tsädiä ja jamalia jokaisesta niiden rekisteröidystä panosta, jolla rahoitetaan työttömyys- ja toimeentulotuen korotus. Mikä on puolueelle tärkeintä? Meille tärkeintä on sen, että kansalaisillamme on oikeus käydä kaupassa riippumattomana omasta unirytmillisestä tilanteesta kauppojen ympärivuorokautisilla aukioloajoilla. Jokeriliike pilluttomien ja työttömien puolesta liity nyt. No todellakin liityn, liity sinäkin.